tiedä mistä puhut. Siinä niinku en tiedä mistä puhut. En tiedä mistä puhut. Sick of fucking shit. No niin. Täydellinen raja. Ei, tää on video. Ei tarvi niinku poseerata. Joo, okei. Totta kai tarvii poseerata. No more non-alcoholic beer for that man. Tää mennään jo vähän liian pitkälle. Jee. Yeah. No ettei ryyppä. Ihmisten suuntaan. Tekis mieli kertoa joku tarina, mutta mä en viitsi. Jos sä oot kännissä, sä voit tehdä ihan mitä vaan ulkoa ja sitten kaikki on seuraavana päivänä. Nyt on se oli vähän kännissä. Sitten jos sä oot selvinpäin ja juokset tuolla kadulla vaikka munasille ja uudet ja vedet pois. Niin, se ei oo mitenkään hyväksyttävää. Mutta siis jos mä en juoksa, niin sitten ihmiset katsoa, että ei vittu, tommoista tekee selvinpäin. Vittu, se on oikeesti mielisairaus jää. No, mutta niin kuin, että jos sä oot absolutisti tai jostain syystä sä niin kuin, et halua juoda tai vaikka puoli vuotta, niin eikö sulla ole oikeutta välillä niin kuin, vittu, lift hair down ja niin kuin, juosta Hämeen kanssa alasta ja huuto oksentaa siinä samalla? Oikeesti se, että pitää viettää kasvasonta niin kuin. Mennään sisään. Leffa ensin. Kyllä, me tiedämme tämän. Maksaa sitä jotain. Ei kai, en mä tiedä. Rauli! Homo! Nyt mä näen Raulin, niin mä lyön sitä saman tien. Vastapalloa aina. Moro. Moi, tunnetta Rauli. Kyllä, hän tuntee Rauli. Missä Rauli? Missä päin hän on? En osaa sanoa, missä on tällä hetkellä. Saattaa olla jossain. Me tultiin pitkältä. Siellä se menee. Morjes. No niin. Mitäs meinasit? No, ai mitä meinasit? Niin. No siis ajattelin, että niin kohta voisin mennä puhumaan vähän politiikkaa ja ehkä lähden leikkiin. Okei. No mitä mieltä? Se Raamattu lukupiiri tänään. Joo, ja siis ajattelin mennä. Mä kuulin, että tänään kuulemaan JYP vastaan HPK ja mä menin katsoa sen peliin. Jyväskylä palaa tänään! Jääkiekko, vitu Ville, vitu jääkiekko, kato rullaa. Mitä vittua? Mistä täällä puhutaan? Me puhutaan jääkiekosta.